Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Raakelikätä elämää! Auttakaa! Me haamittaa. Ihan raukka, tuijottelee vieläkin pilloa. Olen kutsunut teidät tänne tänään ihan takia. Hän on aina niin surullinen. Istuu nytkin ulkona sateessa. Meidän on tehty... Totta kai, Nasu, tehdään jotakin. Mitäs sinulla oli mielessäsi? Perkele. Jos olisin itse Saatanan pallovoja. haluaisin jonkun pistävän minulle. Toden totisesti. Ehdottomasti. Totta kai, tietysti se koko ajan najaa. Hei, nyt tiedän. Huomenna piristän ihata vuorotellen. Joo, hänellä on Perässä reikä. Ruu ja minä opetamme häntä pomppimaan. Haami. Puutarhan hoito on ainut tie onneen. Ei. Lentäminen, valomeressä kiitäminen. Se on hieno ajatus, Mutta mitä aiot tehdä? Minä? No, ehkä... Mitä minä osaisin? Seuraa vaikka meidän muiden touhuja ja sitten teet mitä nasut parhaiten osaavat. Mitä se sitten liekin? Mitä tehdä? Saatana! Nyt tiedän. Kysyn Nalle perässä, kuinka saan ihan onnelliseksi. Kiitos kutsusta, Nalle. Et kai saanut ketään mielenkiintoisempaa tulemaan. Tarjoatko tähteitä? En. Ihan, aion saada sinut hyvälle tuulelle. Minähän olen hyvällä tuulella. Enkä? Olo on aivan onnellinen, kun vesi on kielellä ja vatsa hyvällä mielellä.